No niin, nyt loppu pito. Pito loppu nyt sitten renkaasta, että ei nyt päässyt tonne vankin päälle. Voi voi. No, ei voi mitään. Tässä muuten samalla tuo katsoja Kuopiosta kysyy, 54-vuotias BSA-kuljettaja kysyy nimittäin, että mikä on siinä Huure MC:n pyörässä aina semmonen neliskanttinen pleksi tai tuulilasi. Niin, tästähän se näkee, että on räntäpleksi. Niin kuin näkyy, niin hyvin se toimii, eli siihen se räntä tarttuu sitten, eli näkee milloin rupeaa jäätää keli. Eli se on räntäpleksi. Mutta tuonne nyt ei päässyt sitten menemään tänään. Voi voi.